Miten Sako, tänään me laitetaan tukkaa? Minkälainen pitää olla? Häjyn näköinen pitäisi olla. Joo. Komia. Kyllä. Ja nätti. Ja nätti. Mä oon lähdössä Pohjanmaalle. Joo. Saa tehdä mitä vaan pääsee, että näyttää, mikä se sana oli. Häjy. Häjy, niin. Eli häjy pitää olla. Kyllä. Ja varta pitää myöskin muotoilla. Prison look. Kyllä se tulee oikein hyvän näköinen. Mä oon alkanut todella ottaa pattiin nämä pohjalaiset. Niitä tunkee ulos joka tuutista. Niitä rikollista on kuuluisempia kuin meidän muiden. Mitä se tarkoittaa sillä? Niin no, sitä mä oon menossa tutkimaan. Siellä on nää Rannanjärvi ja Ison talon Antti ja kaikki muut. Ison talon Antti ja Rannanjärvi, ne jutteli kahden kesken. Tämä on tarina häjyistä, suomalaisen rikollisuuden tunnetuimmista hahmoista, Ison talon Antista, Rannanjärvestä ja niistä, joiden legenda elää yhä. Vallesmannini minä naisen komian lesken. Hei! Tapa sinä kauhavan ruma vallesmanni, minä naisen komian lesken. Pikku lapsetkin tuntevat rallatuksen Ison talon Antista ja Rannanjärvestä. Häjyjen legenda elää ja voi hyvin. Ja nyt! Uho on edelleen voimissaan pohjalaiskulttuurissa. Ennen kaikkea häjyjen mainetta on luonut Aleksi Mäkelän menestyselokuva Häjyt. Mä odotan tästä. Mutta ovat häjyt myyneet ennenkin. Kirjallisuutemme klassikko, Santeri Alkion Puukkojunkkarit, kuvasi häjyilyä aikalaisnäkökulmasta. Arturi Järviluoman näytelmä Pohjalaisia filmatisoitiin jopa kahdesti, heti nuoren elokuvahistoriamme alkutaipaleella. Mykkänä vuonna 1925 ja vain 10 vuotta myöhemmin äänielokuvana. Samaisen käsikirjoituksen pohjalta Leevi Madetoja sävelsi Suomen kansallisoopperan Pohjalaisia. Sano vaan suorahan, kuka se parempi on. Pohjalaiset. Välillä heissä puhkeaa ilmi tuo vanha peritty sotainto. Liiaksi nauttineina he pian ryhtyvät tappeluun. Vielä jokin aika sitten saattoi joskus kahden kylän nuoriso kerääntyä maantielle varta vasten tappelemaan. Tuossa ajoi matkustaja. Tappelijat keskeyttivät ottelunsa, siirtyivät tieltä syrjään ja jatkoilivat tappeluansa matkustajan ehdittyä ohitse. Näin siis Sakari Topelius, itsekin pohjalainen. Maamme kirjassa, jota käytettiin opinahjossamme oppikirjana 100 vuoden ajan. Eipä ihme, että häjyylystä on tullut koko pohjalaisuuden synonyymi. Mutta ketä olivat häjyt? Häjyiksi kutsuttiin Etelä-Pohjanmaalla paikallisia miessakkeja, jotka kiersivät talosta taloon ja kylästä kylään etsimässä väenkokouksia ja tekoja, joista mainittaisiin. Tässä on monelle miehelle taivaan avaimet! Renki, joka puukoon tuttames! Sakkeja johtivat talolliset, kuten laulussa mainitut Ison talon Antti sekä Antti Rannanjärvi. Heidän jengeissään pyörivät vähemmät miehet, käsityöläiset, rengit, torpparit ja talojen perimisjärjestyksessä talotta jääneet talollisten pojat. Erilaiset luvattomuudet, kuten kirkonkellojen soitto, viinanpoltto, hevos- ja viljavarkaudet sekä mieskuntoa mittaavat tappelut, kuuluivat niihin tekoihin, joista häjy häjyksi tunnettiin. Häjyvaltaa mitataan kuitenkin nimenomaan ihmishengissä.
Ei ole mikään myytti, vaan tosiasia, että häjyjen aikaan Etelä-Pohjanmaalla väkivaltaisen kuoleman todennäköisyys oli moninkertainen verrattuna muuhun Suomeen. Ilmiö hakee vertaistaan historian rauhanajan tappotilastoissa koko Euroopassa. Yleisin sääntö oli se, että joukko kävi yhden kimppuun. Ja siitä oli se hyöty näille hyökkääjille, että he saavat niinku sen terrorivaikutuksen maksimoitua. Näytettiin ihmisille, että ei teillä ole mitään mahdollisuuksia meitä vastaan. Siinä missä itäinen Suomi eli rauhassa, lännessä tapeltiin ja tapettiin. Ja nimenomaan Etelä-Pohjanmaalla. Mistä ilmiö oikein johtui? Häjyly alkoi 1790-luvulla rannikon ruotsinkielisistä pitäjistä. Sieltä puukkojunkkarius siirtyi vähitellen suomea puhuvaan sisämaahan. Väkivallan mustimmaksi alueeksi saartuivat 1800-luvun puolivälissä Härmät ja Kauhava, joissa terrorin pelossa elettiin yhtäjaksoisesti noin 50 vuoden ajan. Kuitenkin Etelä-Pohjanmaasta sukeutui 100 vuoden terrorin jälkeen Suomen rauhaisin kolkka. Omituinen ilmiö. Jo naapurissa Keski-Pohjanmaalla ja Satakunnassa sai elää ja olla liki rauhassa. Miksi juuri Etelä-Pohjanmaa? Savolaisena olen taatusti sopivin mies asiaa tutkimaan. Onhan häjymeininki yhtä kaukana savolaisesta sielunmaisemasta kuin Shanghai Helsingistä. Häjyjen aikaan lain ja järjestyksen toivottiin purevan kansaan läänin pääkaupungista Vaasasta käsin. Rötöstelijöitä vastaan käytiin oikeutta rikosten tapahtumapaikkakunnilla käräjillä, aivan kuten nykyäänkin. Käräjöinnin ajan miehet pidettiin kuulusteluvankeudessa Vaasan linnassa. Tuomiolle lähdettiin takaisin pitäjiin hevospelillä. Ehkä vika oli laissa ja järjestyksessä, kun valtio ei kyennyt suojelemaan kansalaisiaan. Valvoma. Kuosmanen. Joo. Millaisia oikein olivat tuon ajan rangaistukset? Tää on vähän pienellä mitoituksella. 150 vuotta vanhaa tavaraa. Joo. Oliko tosiaan niin, että se Rannanjärvi on ollut tässä sellissä? Hän oli itse halunnut, että hän olisi ollut ikkunottomassakin sellissä ja mahdollisimman maanhalla, että tämän alemmas me ei ole saatu. Se on kurjuuden maksimointia. No, ne oli häjyjä. No milläs ne miehet täällä eli, vedellä ja leivällä? Se oli yksi rangaistuksen muoto, vesi ja leipä, että kyllä linnassa on aina normaali ruokaa saanut. No mitä muita rangaistuksia sillä oli? No nämä normaali sellissä istumiset, eli suoritettiin se koko rangaistus sellissä, tehtiin työtä, syötiin, käytiin joskus ulkoilemassa ja muuta. Ja pakkotyöhön voi mennä, ei se ainakaan ensi- ja toiskertaiselle mikään lohdutuksen paikka tämä ole. Noita saa varmaan kokeilla. No, kyllä niitä kokeilla saa. Ne on ollut 30-luvulla vielä käytössä. No, oltiinko nämä päällä koko ajan sitten? No ei, ne oli nimenomaan kuljetusten aikana. Saa nähdä, mahtuuko mies näihin pieniin Rannanjärven naruihin. Joo, nämä on tehty miesten kokoelta. No niin. Onpas nämä painavat. No ne painaa tämän päivän punnituksessa runsaat 30 kiloa. Reilut 100 vuotta sitten ei ole näitä nippusiteitä ollut, mutta että käytetään nyt tässä näin. Miten ne laitettiin aikaisemmin nämä sitten? Ne vietiin pajalle, ukkopajalle näiden kanssa ja lyötiin niitti näistä reijistä läpi ja taottiin niitti tuolta kiinni. Sitten seuraavassa paikassa, kun niitä otettiin joskus pois, niin sitten vaan pajalle verstaalle taas ja niittejä purkamaan pois. Että.
Tää on kyllä karu tunne. Ihan oikeesti. No, tää on ihan aikuisten oikeesti. Näin se vaan on. Häjyjen aikaan voimassa oli jopa kuoleman rangaistus. Vuodesta 1826 kuolemantuomiot muutettiin käytännössä elinkautisiksi tai pelätyiksi karkotuksiksi Siperiaan. Ja lopuksi taitavat viedä Siperiaan. Hyvä Jumala, Siperiaan. Eipä siis ollut vika ainakaan lepsuissa rangaistuksissa, että ihmiset saivat pelätä. Vaan olisiko syy voinut olla pohjalaistuomareissa? Nyrkkivallan päivinä Suomi oli osa Venäjää. Oikeutta jaettiin säätyyhteiskunnassa. Mahtavimpia ja rikkaimpia olivat kulloistakin vallanpitäjää palvelleet säätyläiset. Vakavat rikokset, kuten henkirikokset, alistettiin käräjäoikeuden tuomion jälkeen hovioikeuden tutkittavaksi. Jaha, hyvää päivää, Sakari Kuosmanen. Hyvää päivää tosiaan, tervetuloa Olli Varila. Mennään tuonne peremmälle yläkertaan. No niin, tämä on niin kuin tuhannen ja yhden yön tarinoissa. Täälläkö ne rosvot saa tuomion? Täällä ne saavat. Peremmälle vaan tänne. Oho, oho. Tuotinko ne Rannejärvi ja Isontalo Antti todellakin tänne? No ei tuotu, kun täällä hovioikeudessa käsittely oli kirjallista. Mistä sitten johtui aikanaan se, että niin kuin hovioikeustaan mitkään muutkaan ihmiset ei saaneet näitä häjyjä kuriin? Oliko ne siihen aikaan velttoja ja kelvottomia vai? Eivät olleet, vaan siihenkin aikaan noudattivat täsmällisesti lakia. Sen ajan lakia, joka oli syypää siihen, että näitä ei aina saatu tuomittua, vaadittiin täysinäyttö, että henkilö saatiin tuomittua. Ja se täysinäyttö tarkoittaa sitä, että kaksi jäävitöntä todistajaa, jotka olivat yhtä aikaa paikalla, esimerkiksi kun oli tappojuttu, kertoivat ja sanoivat, että näimme, että se ja se henkilö on lyönyt puukolla toista, ja se oli täysinäyttö. Jos nyt muutettaisiin tämä laki niin, että tämä 1734 lakikirja astuisikin keisarin määräyksestä voimaan, niin kuinka moni näistä nykyajan rikollisista jäisi tuomiotta? Hyvin moni säästyisi tuomiota. Hyvin, hyvin moni. Eli hankalaa olisi saada tuon ajan pykälien mukaan ihmisiä tuomituksi. Hyvin hankala. Koska laki oli tismalleen sama ympäri maata, järjestyksen pidon epäonnistuminen oli tuskin virkamiehistön syy. Miksei muualla riehuttu? Historioitsija Heikki Ylikankaan mukaan häjyjen tuomitsemista ei tehnyt mahdottomaksi ainoastaan laki, vaan ennen kaikkea terrori. Pelko, terrorin aiheuttama pelko. Silminnäkijöitä yleensä oli paljon, koska ne teot tapahtuivat väenkokouksissa. Näyttäviä operaatioita. Mutta mennäpä todistamaan näitä vastaan. Suuri osa niistä jutuista jäi kokonaan tuomitsematta. Ei minkäänlaista rangaista. Tahtoo ymmärtää 100-vuotisen väkivallan kierteen syytä. On tutkittava, oliko Etelä-Pohjanmaan elinoloissa jokin ainutlaatuinen piirre, jota ei löydy mistään muualta, ja joka selittäisi surmat.
Nyrkkivalan synkin saareke oli Härmien ja Kauhavan alue. Vuonna 1864 Vaasanläänin maaherra nimitti nimismies Adolf Hecklundin pistämään pitäjät kuriin, siis kansanlaulun Ruman vallesmannin. Vallesmanne asettui asemiin puukkopitäjä Kauhavalle. Rannanjärvi hallitsi Ylihärmää, Iso Antti puolestaan Alahärmää. No niin, terve, terve. Tuulikki. Sakari. Tervetuloa Kauhavalle. Kiitos, kiitos. Mitäs nyt, minne lähdetään? Tän isäkin Jussin tuvalle. Selvä. Auto on täällä päin. No niin. Vähän tutkin täällä. Kauhavan talonpoikaismuseossa voi nähdä, mihin tyyliin eleltiin 1800-luvulla rikkaimmissa taloissa. Jaha. No ne isot antit näytti olevan rikkaita ja talollisia miehiä. Niin, he olivat molemmat tosiaan talokkaita. Ja tämä on tyypillinen vuosisadan vaihteen talonpoikaistalo ja kalustus sen mukaista, että todennäköisesti Isotalo oli ja Rannanjärvi saman tyylisiä. Täällä tuvassa tapahtui hyvin monenlaista asiaa. Eli tupa oli jaettu sillä tavalla, että oli tämä naisten puoli, joka on täällä uunin puolella, ja sitten miesten puoli, joka oli tuolla toisella puolella. Eli se tarkoitti sitä, että naisväki yleensä hääri tällä puolen keittohommissa. No entäs, oliko miehet sitten täällä toisella puolella keittohommissa? Tuskin aivan tuvassa. Aha, siellä tehtiin vain puhdetöitä näillä esineillä. Sitten nuori väki tietysti omalla tavallansa huvitteli. Tyttäret tai sitten myöskin joskus piiatkin saattoivat mennä kesällä nukkumaan tuonne luttirakennukseen. Kauhavalaista laulukirjasta mä luin, että siellä tapahtui monenlaisia asioita. Näin on. Kansanmusiikki on varmasti säilyttänyt monia asioita ja tarinoita. Eipä sanota. Rieputa, rieputa, ralla. Rieputa, rieputa, ralla. Flikka makaa pojan alla, tallin laattialla. Pallit kaariin alla, pieni olkitukko perseen alla. Silloin kun mä tein tuota Kauhavan laulukirjaa, niin siinä oli tämä laulukirjatoimikunta, niin sehän oli aivan mahdotonta, kun siellä oli sitten edustajat niin kuin vaikka mistä perheistä, joiden perheet suvusta oli niin kuin ne laulut. Sieltä piti siivota tavaraa, koska sanottiin liika suoraan, että ei voinut aivan mitään kauhea pieruhuumoria tulla jostakin. Niin kauan minä tramppaan tämän kylän raittiaskun kenkäni pohjat kestän. Rakastelen, ketä minä taharon, ja ämmä ei voi estää. Kun on liinukka varsajana, pula rattahat ja itse pidän suittista kiinni. Vertaistansa kun rakasta ei tarvitse olla fiini. Vertaistansa kun rakasta ei tarvitse olla ihailiko ne sen ajan naiset näitä häjyjä? Oliko ne vähän niin kuin siihen aikaan niin kuin rock-tähdet tänä päivänä? No ainakin ne olivat rohkeita ja esiintymistä ja kelpoisia tai toisia tuossa. Ne ajelivat kylälläkin sitten. Ottivat hevosia lainaan laitumilta ja ajelivat edestakaisin kylän raittia. Kyllähän se tyttöjen kiinnostusta varmaan heille. Yksi ehdotus häjyilyn selitykseksi ovatkin naiset. Näkemyksen mukaan eri pitäjien miesten väliset yhteenotot naisista
vain raahistuivat ajan saatossa. Tutkitaanpa tarkemmin, mitä miehiä nämä isot antit oikein olivat. Antti Isotalo syntyi Alahärmässä vuonna 1831. Antti herätti kokonsa vuoksi sekä ihailua että pelkoa. Sanottiin, ettei ison Antin tarvinnut paljoa puukkoa käytellä, kun marsivat muutenkin. Antin kerrotaan todenneen, että omaisuutensa hän teki viinalla. Antin itsensä ostama tila, Sturgård, oli pitäjänsä kolmanneksi vaurain talo. Antti Rannanjärvi syntyi vuonna 1828 sukuun, jossa annettiin puukosta ja kuoltiin puukkoon. Isältään hän peri kylänsä rikkaamman talon. Silti aikalaiset pitivät Rannanjärveä vain suurena varkaana. Elämänsä lopulla Rannanjärvi vei jopa vangitulta Isotalolta vaimon. Vaikka molemmilla anteilla oli pitäjissään omat jenginsä, suurissa hankkeissa kuten viljavarkauksissa toimittiin yhdessä. Rikkaat antit olivat siis häjysakkien johtajia, joille alempisäätyiset miehet olivat jo usein viinan hinnassa ja korttipelin kautta elonsa velkaa. Tämäkö se nyt oli se ase, millä sitä sitten ammuttiin tätä Valtesmannia? Varmasti tämän tyyppinen ase se on ollut, koska tässä riittää varmasti puhtia ampua vähän kauempaakin. Niin kuin laulussa sanotaan, että tapas sinä kauhavan ruman Valtesmanni, niin minä naisen komian lesket. Ei varmaan ole mikään mustasukkaisuusdraama ollut. No ei varmasti, kyllä kyse oli ihan näiden tämän häjyporukan ja Valtesmannin niin väliin selvittelystä. Kansanlaulun tapahtumat saivat alkunsa täältä. Häijyt päättivät ottaa luulot pois nuorelta nimismieheltä. He saapuivat häiritsemään käräjärauhaa ryypäten ja möykäten. Tuloksena oli yhteenotto, jonka tuoksinassa iso Antti julisti Vallesmannille, ettei tämä kelpaa heitä komentamaan. Yllättäen iso Antti joutui kuitenkin itse Vallesmannin kukistamaksi. Tästä nöyryytyksestä oli seurauksena Vallesmannin murhayritys. Se käänsi kansan sympatiat Vallesmannin puolelle ja johti lopulta isojen anttien tuomiolle saantiin vuosien odotuksen jälkeen. Mutta kuka sitten ampui? No sekin on tiedossa. Sehän iso Antti oli sanoi vanhoilla päivillään, että se oli semmoinen Kustaa Tyni, joka kävi häntä ampumassa. Sinähän olet ton Härmäseuran puheenjohtaja ja tämä ampuja on Tyni ja sun nimi on Tyni, niin voisiko olettaa, että teillä on tämmöinen sukulaisuus tämän ampujan kanssa? Ei nyt mun tietääkseni ole oikein ainakaan läheisiä suhteita. Tähän mennessä en ole saanut kasaan yhtään hyvää selitystä häjyylylle. Naisista on aina tapeltu. Aina ja kaikkialla. Vaan olisivatko miehet tappaneet juovuspäissään? Tehdään nykyäänkin 80% tapoista huolossa. Juotiko Etelä-Pohjanmaalla muuta maata enemmän? Se on sillä lailla, herra Lääsmanni, että kun ryyppää viinaa, niin se menee päähän. Ja mitä silua olisi olla juovuksissa pitää suutansa kiinni? Mutta minä käsken teitä palaamaan takaisin. Historia tarjoaa yksiselitteisen vastauksen. Etelä-Pohjanmaalla juotiin muuta maata enemmän. Viljan ylituotantoalueena maakunta kauppasi ensin rannikolle viljaa, mutta vaikeat kulkuyhteydet sekä paremmat hinnat opettivat eteläpohjalaiset pian keittämään viljat viinaksi. Kaikkia viinaa ei kuitenkaan maltettu säästää myytäväksi. Tulokset olivat kuolinsyytilastojen valossa karua luettavaa. Vuonna
Oli kuitenkin myös toinen seutu, jossa viinaa kului tutkijoiden mukaan yhtä paljon kuin Etelä-Pohjanmaalla. Satakunta. Pohjalaisten huonoa viinapäätä on usein tarjottu veritekojen syyksi, mutta enpä itse ole havainnut heidän jäävän jälkeen siinä suhteessa muista. Sitä paitsi, jos viina yksin selittäisi tapot, Satakunnassa olisi pitänyt kuolla samaan tahtiin. On siis edelleen keksittävä jokin aidosti paikallinen selitys. Savolaisena minua kiehtoo, että häjylyn selitykseksi tarjotaan yhä, ja nimenomaan eteläpohjalaiset itse tarjoavat eteläpohjalaista luontoa. Rehtejä, suorasukaisia ja kiivaita. Niinhän se menee. Ja vielä 70-luvulla kulki arkenakin lanteilla puukko. Näkeekö täällä vielä, käyttääkö nuoriso mitään? Onko ne linkkuveitsiä tai jotain? Puukko. No, ei ole kyllä tullut vastaan. No en mä tiedä, on se varmaan vähentynyt. Mm. Painahan noita sekopäitä löytyy. Mm. Hei, mikä on teidän mielestä parasta pohjalaisuudessa? Kyllä se on se jääräpäisyys. Joo, jääräpäisyys. Se on aivan ihana asia mun mielestä. Mm. Mikä sun alhaisinta? En mä tiedä, onko sellaista kuin alhaisinta. Ja kyllä se just, että niin kuin ollaan ylpeästi vaan pohjalaisia. Ei anneta periksi. Niin. Enpä anna periksi minäkään, nimittäin. Jos en jotain ymmärrä, kysyn itseäni viisaammilta. Sori. Et saa. Ylikangas esitti jo 70-luvulla paljon vastustusta kohdanneen näkemyksensä häjyylystä. Johtuiko häjyys eteläpohjaalaisesta kansanluonteesta? Ei johdu. Ensinnäkin tämä ilmiö, vaikka se on puhtaasti eteläpohjalainen, niin se alkoi ruotsinkieliseltä rannikolta, tuli sitten tälle eteläpohjalaiselle murrealueelle ja levisi Savolaiskiilan asuttamalle järviseudulle. Toisekseen, 1900-luvulla Etelä-Pohjanmaa on ollut kaikkein rauhallisinta seutua väkivallan suhteen koko Suomen maassa. Miksi sitten juuri Etelä-Pohjanmaa? Etelä-Pohjanmaa siirtyi ensimmäisenä Suomen maakunnista markkinatalouteen kapitalismiin. Suomen taloudelliset kasvot olivat kääntyneet länteenpäin, eivät etelään. Ja talouden painopiste, kumma kyllä, niin kuin nykyisittäin ajatellen, oli täällä Pohjanmaalla. Kun murretti Pohjanlahden kauppapakko, eli vapautettiin nämä kaupungit liekaköydestä Tukholmaan. Ja annettiin niiden käydä kauppaa markkinoiden mukaan, kenelle halusivat, niin täällä alkoi valtava taloudellinen nousukausi ja pitkään jatkunut nousu, jota siivitti ensivaiheessa terva. Tervaa kysyttiin maailman merivalossa erittäin paljon, kun rakennettiin suuria laivastoja, silloin käytiin merisotia. Ja tervan tuotannon tärkein alue siihen aikaan koko maailmassa oli tämä Etelä-Pohjanmaa. Tämä kapitalismi toi mukanaan sen ajatuksen, että ihminen menestyy, on oman onnensa seppä. Ja hyvin meni, erittäin hyvin osalta väestöä. Siinä oli vain sellainen ongelma, että kun se talous elpyi, niin myös väestö kasvu kiihtyi ja täällä väestön lisä oli suurempaa kuin missään muualla. Enää eivät maatalot riittäneet tälle kasvavalle väestölle. Nuoremmat taloudellisten pojat niistä komeista kaksivuoninkisista tuparateista, mitkä oli pystytetty tämän tervarahan turviin. Oli lähteminen pikku itsellismökkiin sesonkityöläiseksi tai sitten ja renkimieheksi näiden menestyneiden omien veljeensä talouteen. Ja se otti voimien päälle. Ja nämä lähtivät etsimään sitten jotain korviketietä tai areenaa päästäkseen pätemään nekin. No,
mikä tarjoutui ensimmäisenä, väkivalta ja laittomuus. Siellä pääsi äkkiä nousemaan terrorin avulla. Jos ajatellaan tällaista tilannetta, että millä sä suojaudut väkivaltaa vastaan, jos et sä voit turvata viranomaisiin, niin ei ollut mitään muuta konstia kuin hankkiutua hyviin väleihin näiden kanssa. Tulla niin hyväksi ystäväksi kuin suin. Ja näitä passattiin kuin piispaa pappilassa, näitä häijyjoukkojen päämiehiä. Ylikankaan näkemystä vastustetaan, koska sen katsotaan puhuvan liian synkkiä totuuksia 1800-luvun Etelä-Pohjanmaasta. On kuitenkin tutkijoita, joiden mielestä totuus on mainittuakin synkempi. Häijyjen aika oli erittäin poikkeuksellinen ajanjakso sen vuoksi, että jonkin aikaa henkirikollisuusluvut olivat todella poikkeuksellisen korkeat, moninkertaiset verrattuna vaikeampienkin muiden aikojen väkivaltatilastoihin. Se väkivalta oli myöskin hyvin omaleimaista. Se oli erilaista kuin esimerkiksi nykyinen suomalainen väkivallan valtavirta, joka on humalaväkivaltaa. Häijyt kyllä tekivät näitä puukotuksia juovuksissa, mutta olivat etukäteen suunnitelleet ne yleensä. Ja alkoholia käytettiin enemmänkin välineenä, jolla saatiin hiukan puhtia ja vauhtia siihen toimintaan. Ja kysymys oli suunnitelmallisesta väkivallasta, joka muuten on Suomessa erittäin harvinaista. Vaikka näitä tappoja ei olisi suunniteltukaan yksityiskohtaisesti etukäteen, niin varauduttiin nimenomaan siihen, että tällaisia tullaan tekemään. Tähän viittaavat hyvin monet valmistautumiset ja se, että liikuttiin kätkettyjen puukkojen ja muiden pahoinpitelyyn sopivien aseiden kanssa, ilman että olisi ollut mitään syytä erityisesti ajatella, että niitä tarvittaisiin itsepuolustukseen, eikä niitä tarvittu myöskään työkaluiksi noissa juhlissa, missä puukotuksia tyypillisesti tehtiin. Jotain kostotappoja siellä, jotka on tietysti jo murhia. Niitä kyllä on, ja tavanomaisia murhiakin, niitä on vähän. Suuri valtaosa oli tappoja, eli siis surmatekoja, jotka niinku siinä tilanteessa syntyivät. Jos häihinkin esimerkiksi meni joku porukka, niin ei sille ollut niin tärkeä, kuka valikoituu siellä uhriksi. Se oli vain tärkeää, että uhri tulee ja se maine siirtyy heille. Oli kyse sitten tapoista tai murhista, häijyyden aloitti ja lopetti raha. Vaasan radan valmistuminen 1893 osui yksiin nyrkkivallan lopun kanssa. Innokkaimmin siirtolaisiksi Hangon laivoilla kohti uutta maailmaa lähtivät juuri eteläpohjalaiset. Joka kolmas Amerikkaan lähtijä oli Etelä-Pohjanmaalta. Koska maakunta oli edelleen Suomen rikkainta seutua, Amerikkaan ei paettu suoranaisesti nälkää. Väkivallan sijaan uusi alku tarjosi köyhillekin mahdollisuuden päteä ja menestyä. Esimerkiksi vuonna 1900 Ylihärmän asukkaista asui valloissa neljännes. Vaan miksi nimenomaan häijyistä syntyy legenda, jolla voi yhä rahastaa niin musiikissa, elokuvissa kuin kirjallisuudessa? On sitä ollut muitakin raakoja ajanjaksoja, muun muassa seuraavalla vuosisadalla kaikissa suurissa kaupungeissa, sekä Karjalassa, missä meikäläisenkin esi-isä päästi monta miestä taivaaseen pankkiryöstien yhteydessä. On se minullakin esi-isänä. Tappaja. Yrjö Kuosmanen. Lyökää nyt saatanat puukoolla, jos teidän tekee mieli. Ringissä minä vaan retkuttelen, vaikka on näin musta ja pieni. Savolaiset kansanlaulut tuntuu meistä tylsemmiltä, koska ne on olleet paljon kauemmin laulukirjoissa. Ja niitä on useammat sukupolvet joutunut jauhamaan. Niistä on poistettu murre, paikallisuus kokonaan. Ja ne on niin paljon vanhempia muistiinpanoja, että niistä sekä ne muistiinpanijat että julkaisijat kirjakielisti ne.
Eteläpohjalaisten kansanlaulujen keräys on aika tuore tapahtuma itseasiassa, ja sitten se alkoi vasta 1900-luvun puolella. Mulle on tullut semmoinen tunne, että tämä nimenomaisesti Isontalon Antti ja Rannanjärvi on tullut tällaisiksi merkittäviksi lauluiksi vasta sisällissodan jälkeen. Ja että se syy olisi nimenomaan tässä pohjalaisessa vapaussota-uhossa, johon ehkä saattoi hyvinkin sopia tämä puukkojunkkarius. Vaikka se sinänsä saattaa näyttää kaukoselta, niin sitten kuitenkin tässä löysivät toisensa. Yksi tärkein, missä nämä on ensimmäisen kerran kunnolla esitettynä, on eteläpohjalaisen osakunnan laulukirja 1931. Ja se, kun tietää sen osakunnan hengen vielä, niin tässä on erittäin hieno kokoelma eteläpohjalaisia kansanlauluja. Ja sitten täällä lopussa on nämä 4 puukkojunkkarilaulua. Ja silloin jo ne ajatellaan niin tunnetuiksi, että näissä ei ole sävelmää ollenkaan, vaikka näissä muissa on. Lauluista 5. Ainakaan elokuvan tekijöiden pohjalaisintoa ei voi käsittää. Olisivatko eteläpohjalaiset vaan kautta aikain olleet kovin hyviä myymään omiaan? Jopa murhamiehiään. Etelä-Pohjanmaalla on hyvin tunnistettavat piirteet. Siellä on maisema, eli tämä lakeus, latomeri, joet, jotka hiljalleen virtaa halki peltojen. Sitten siellä on murre, sitten siellä on puukko, sitten siellä on tietynlaiset pukeutumistavat, jotka on helppo yhdistää tämmöiseen visuaaliseen mediaan. Miksi Pohjanmaa on koko Suomen kuva? Niin se on erittäin hyvä kysymys, koska olisi muitakin mahdollisuuksia, mutta siihen varmaan vaikuttaa nämä kaikki mahdolliset taustatekijät Topeliosta myöten. Sillähän on se todellinen tausta, jota muun muassa Heikki Ylikangas on tutkinut. Myöhemmin siihen liitettiin sitten ihmeellisellä tavalla kaikenmoisia kansallisia tulkintoja. Yksi niistä on tämmöinen ihmeellinen itsenäisyyteen pyrkivä, jollakin tavalla vapaaseen talonpoikaan, vapaaseen suomalaiseen liittyvä myytti. Jos oli sitten taustalla tämä sulle nuijasodasta alkava myytti vapautta rakastavasta pohjalaisesta. Voisihan sen poiskin ottaa. Julius! Jussi! Jumalan tähden kunnioita lakia ja esivaltaa. Niin, lakia. Mutta ei tätä. Aivan ratkaisevan tärkeää on nimenomaan Järviluoman pohjalaisia. Hän oli kirjoittanut 1910-luvulla silloin, kun Suomi ei ollut vielä itsenäinen ja oli venäläistämistoimenpiteet menossa, kun oltiin autonominen osa vielä Venäjää. Ja siihen liittyen sitten hän rakensi tämmöisen dramaattisen tarinan, jossa on mukana häjyt, mutta on olemassa myöskin herrasväkeä edustava vallesman ja ylipäätään semmoinen esivalta, jota ei välttämättä tarvinnut kunnioittaa. Ja tämä sopi tavattoman hyvin sen aikaiseen Suomeen, jossa suomalaisten mielestä, varmaan monenkin mielestä, oli esivalta, jota ei niin välttämättä olisi tarvinnut kunnioittaa. Eli ikään kuin käännettiin hieman nurin se vanha esimerkiksi Santeri Alkion puukkojunkkareissaan esille tuoma ajatus, että tarvitaan lujaa esivaltaa pitämään kurissa nämä maakunnan häjyt. Te olette raakalaisia. Te olette kuin villipedot. Ja te olette tähän asti saaneet olla omassa vapaudessanne. Mutta kyllä minä teen siitä lopun. Toisen maailmansodan jälkeen Suomi oli uudessa tilanteessa, niin kuin kaikki tiedämme. Ja jos nyt ajatellaan, että eteläpohjalaisia oli hyödynnetty nimenomaan tämmöisen vapauden symbolina ennen sotia, niin Härmästä poikia 10, joka on tehty 50-luvun alussa, niin on kyllä jo hyvin pyöristetty versio tästä häjyjen vanhasta mytologiasta. Eli siinä sitten taas puolestaan on hyvä esivalta. En minäkään tähän luota, vaan laki. Mutta kun näyttää siltä, että tämä on täällä tullut ainoaksi laiksi. Kekkosen aikana ei tehty elokuvia häjyistä. Pohjalaiset nähtiin jotenkin vieraana aiheena ja hieman niin kuin menneisyyteen kuuluvan.
Kuva häjyistä kaunistui, koska itsenäistyvä kansakunta tarvitsi vallanpitäjää uhmanneita positiivisia sankareita. Onkin tullut aika poiketa myös jääkäritoiminnasta tunnettuun isoon taloon. Jaha, päivää. Päivää. Ison talo Antti. Kyllä, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Käykää veremme. Kiitos. No, tässä kotuvassa sitä sitten pretkuteltiin ja rientoja pidettiin. No ei tässä nyt varsinaisesti tässä tuvassa ole niitä rientoja pidetty, että riennot on ollut tuolla kylällä ja vähän kauempana kotoa. Emäntä pitänyt jöötä talossa. Itse asiassa ilmeisesti näin on ollut, että tämä iso Antti oli sanonut, että hän ei ole koskaan mitään eikä ketään peljännyt muuta kuin ensimmäistä vaimoansa. Minkälaista on ollut sun elämä ison talon Anttina? No tietysti sellainen pikkupoikana se vähän hävettikin ja rasitti, mutta kun ikää saa, niin enemmän niin kuin ylpeä asiasta. Meidän poika oli tässä Voltin ala-asteella ja siinä oli sitten sellainen poika kuin Mikko Rannanjärvi, sitten Rannanjärvin suku. Ja ne oli niin kuin paitaa peppuna ja pojat sitten pikkukoulussa yläasteella ja ne kirkolla pelkäs, että täältä Voltista tulee Isotalo ja Rannanjärvi sinne yläasteelle. Jotain tästä puukkojunkkarin kuvasta vielä puuttuu. Päivää. Päivää, päivää. Antti Rannanjärvi. Joo, kyllä. Sopiiko tulla tupaan? Sopii. Tervetuloa. Kiitoksia. Niin, teillä on Rannanjärven suvussa tämä käsityötaito kulkenut pitkään. Joo, se on sieltä 1800-luvun puolivälistä on ollut ja ennenkin tätä puukkotouhua. No onko ne nämä niitä samoja puukkoja, millä nämä isot Antit ja muut häjyt huiski? Kyllä tämä niin kuin samaa sarjaa on. No mikä se on tämä pikkupuukko siinä, kun siinä on kaksi puukkoa siinä tupessa, että silläkin tapettiin niin kuin pienemmät ukot? No sillä askista voita ja rastattiin ja piipunperiä ja palavattua lampaanreittä. Ja isommalla? Sillä ratkottiin raamasten miesten välisiä riitoja, häis ja naittajaa siis. No entäs tuo iso keklu tuolla, mikäs se on? Se on Anssin Jukka. Mitäs tässä lukee? Että jos ei tällä kuole, niin anna elää. Joo. Et se on sellainen perinteinen teksti, mikä siinä kulkoo mukana. Mikäs tää sun nimi, tää Rannanjärvi, kun se on vielä Antti ja sen varsinainen häjy taisi olla sun esi-isä? Joo, kyllä. Se oli tämän Erkki Rannanjärvi, joka kans näitä teki aikanansa 4 polovia taaksepäin, niin kuin serkkupoika. Just. Tästä samalta kylältä. Mitäs toi nimi, onko tarvinnut ylpeillä vai? Ei ole tarvinnut ylpeillä. Niin kuin sillä onko se hyvä, kun on kerännyt kulukkia. Niin, mitä sä uskot, mikä tämä niin viehätys on tässä aseessa? Se on kyllä niin kuin työkalukin miehen kädessä. Joka päivä se saskareis, leivän leikossa, teurastuksessa. Ja vähän sitten kättä pidempää. Kättä pidempää, että jos on oikein makia teräinen ja sen käteen ottaa, niin se oikein tuntuu niin kuin miellyttävältä. Tuloa pirut mieleen. Ison talon Antti ja Rannanjärvinen jutteli kahden kesken. Ison talon Antti ja Rannanjärvinen jutteli kahden kesken. Tapas sinä kauhava ruma vallesmanni, niin minä naisen komian lesken. Hei, tapas sinä kauhava ruma vallesmanni, niin minä naisen komian lesken.